Siis persus. Ismo. Niin. Maailma on pullolla seksivalistusta. Ja joku voi halua. Edes yhtään häpeä. En. Ja ymmärrän oikein hyvin sen, jos sun makkara ei ilmesty mun takalistoon. Helvetti. Tää kysymys, se saattaa kuulostaa hieman oudolta, mutta voisit se tulla intiimi Huoneeseen. Katsotko mä pehvaa? No pakkohan munkin on, kun Seppo katsoo myös sun seksiä takalistoon. Hienolta näyttää. Kyllä, tää takalisto on välttämättömyys Suomelle. Takalisto. Ismon Takahuoneessa. Niin, olisihan se tietysti. Tai voisihan se tietysti vähentää persustaikureittenkin persustaakkaa. No aivan. Ja sen takia mä haluankin, että sä puhut tälle homoille vielä tänään. Tänään? No ehtis kai tuon myöhemmin. Vittu. Ei ehdi. Tällaiset loistavat ideat, ne varastetaan välittömästi. Sen takia mä haluan myydä sen tälle homoille mahdollisimman pian. Rupesko tekemään mieli? Anteeksi, mitä? Sepon takalistoon. Hei, mä vaan innostuin siitä meidän kylpylälomasta niin kauheasti. Joo, kiinnostaa. Ihan vitusti. Mä haluan, että mun iho hehkuu heti. Saisko sua panna perseeseen? No se on kun nakkaa naamaa. Ja mene sinä aikaskuluksi vaikka hinkkaamaan Sepon takalistoon. Hei. Terve! On se vaan niin rentouttavaa lähteä. Mä olen sellainen perseeseen. Etenkin noin viehättävässä seurassa. Ei lata nyt noin! Ai. Ismo, lopeta! Kyllä. Ajattele nyt, rentoudutte siellä kylpylässä, sitten luritetaan litku pulloon, pari lasillista kiivaa, yömyssy, Sallan tai sun huoneessani. Joku kolahti. No ei kai. Kyllä! Minkä takia se muuten tuolla tavalla keimailisi ja naamaansa laittaisi? Sinuna kyllä välttäisin tuota pullan puputtamista. Ai miksi? Helenasta tollainen pieni vatsakumpu on seksikäs. Mutta nämä nuoret naiset ovat semmosia terveysintoilijoita, että ne tykkää, että vatsamakkarat ovat terveysriski. Mulla mitään mun vatsa. Makkarasoppa. Ole. Onko? No ei nyt sillä tavalla huomattavia. Otas toi. Enhän mä nyt tosissani. Enää mä tuu ajatelleeksikaan. No enää mä voi tämän näköisenä lähteä Sallan kanssa kylpylään. Se on varmasti triljoona kiinteämpi kroppasta. Sonne! Huoli kyllä Salassusta tykkää. Makkaroista huolimatta. Mutta just äskenhän sä sanoit, että... Kunhan huijasin sua, kun halusin tän pullan, kun se näytti niin hyvältä. Vittu, nyt mä sekoisin. Pullat, sä saat kuitenkin takalistoon. Pulla persuksiin. Homo. Miksi et sä tullut kouluun? No mitä se sulle kuuluu? Tuoksut. Mitäs tekähän parhaiten pääsis eroon? Tästä. Mä oon valmis tekemään ihan mitä vaan. No sitten ei muuta kuin salivaatteet päälle ja juoksumatta. Mahtaisi olla kovakuntoinen kaveri. Mun pystyy treenaamaan yhtä kovaa kuin tällainen sarjalainen. No niin, aloitetaanko? Musta mies! Suklaata.